Human volleyball is back at 13. Sedan Andre Loach. Se on tosi nopea nuissa se pallo ja taittaa tälle puolelle. Hei, hyvä vaihtopallo tähän ja pari puolustusta tarvitaan äijä. Pari puolustusta tarvitaan. Hep! Hep, hep, hei! Jou! Keskelle ja aikaa.
for the right pass completion by Portugal. Out Brazil is hit number one. In number four is Kenyan and Armenia. Embaixo, tá? Se você entrar bem, todo mundo lá embaixo. Agora tá ligado? Fica ligado, que vinha caixinha, posição. Olha o gesto dele, tá? Vamos embora, gente. Vamos embora. Vamos embora. Hyvä tekniikka. Se on kaiken base. Heti kun nousee irti, meillä kädet alas. Liitytään tekniikalla millä tietä. Taas mennään. Hyvä breikin paikka. Ei, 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 Thank you.
Thank you.
valitsee ottelun vakuuttavimman pelaajan. Sinä voit vaikuttaa siihen äänestämällä mobiililaitteellasi. Klikkaa itsesi ovp.lähitapiola.fi ja äänestä. Äänestäjien kesken arvotaan maajoukkueen aiheisia tuotepalkintoja. ovp.lähitapiola.fi. Thank you.
Portugal johtaa toista erää 8-7, kun siirrytään tekniselle aikalisälle. Central time out, Portugal 8-7. Oikeat lentopalloelämykset jatkuvat myös syyskuun 23. 24. ja 25. päivä Helsingissä, kun miesten EM karsinat pelataan parhaalla paikalla. Thank you.
vastuussa. Arvittain tähän kannustusta ja sieltä yleensä.
for the Relive substitution by Portugal. Out number one, Portugal Kutsi Madrid Gilbert, and that is number one. Number four, Svetlanin.
Ja kontrolli on painon lisäinen. 23, 21. Final by Portugal. Vai ser tudo ataque. Vamos cobrir o ataque, todo mundo. Vai, vai, vai. Thank you.
Miltä toi katse näyttää, että saat aika monta maattua näille ja tällä hetkellä on tilanne 1-1. On todella mennyt hyvin sopimus. Tämä matsi hoidetaan tänään tai jatketaan, että ei lähdetään. Tässä kohtaa on pakko mainostaa kampereista. Se ikikuistoinen meillä kunnista 2009, kun Suomi hoitti 3-2 Brasilian. Se ei tullut koskaan. Ilmeisesti oli paikalla. Kyllä, oli paikalla. Hienoa, kiitoksia Juha, upeita, että te olette noin pitkään ollut mukana. Ja annetaan tänään löylylyölä. Näin me tehdään, että annetaan sulle löylyjälkeiseksi. Pani paikalla, kun teillä kiitoksia tästä kannustuksesta. Juosta esimerkkiä koko yleisö ja kohta pannaan sitten rajapinnallinen kuultua seuraava eräkäyntiin. Ja eiköhän se Suomi voi vie sen päivänä Juha.
Pallot elää. Niin kuin viimekin viikon loppuna, niin kaikki pitkät, ne ei vaikuta meihin millään tavalla. Omaa.
11 ja voimaa. Markus Kautto.
Haluatko vaikuttaa, kenet lähitapiolla palkitsee tämän ottelun vakuuttavimmaksi pelaajaksi? Klikkaa itsesi OBP.
Liberolle on hyvä ihan. Liikutetaan muita kavereita siellä. Jako.
Jim, gente! Vamos lá! Entendeu? Vai dançar um bocadinho, tá? Bora, gente! Basta aí! Vamos embora, vamos! Siga, siga, siga! Aê! Thank you.
Suojoukkueen aikalisen tilanteen 18-19. Maailmaa vai Finland. Ne teki tuplamaahe, eli täällä Marko Eskakku. Sillä on pikkusen sisäänpäin kuollut. Vitoskua, että sieltä suunnataan. Hei! Hyvä vaihtopallo, muistetaan auttaa varmistamalla. Thank you.
All right.
Right now.
on by Finland. Congratulations to Team Portugal for victory.